Kyllä, tuossa on joku vikon ilmaletkukin, missä on vikon pitkää suolakin letkuka, mikä herkille ponkaa. Siinä on paljon mopon osaa. Tuota moottoria en jaksa kiirottaa. Toi tämä ratas menee vaihtoon samankokoiseksi. Tänne on nyt kaiken pitkään mänkään kuoseis. Tää pitäis kaikki muukin pelaa. Ainoa, mitä meillä voi kuulla, niin on tämä pakopuukki, koska ne osat ei käynyt ihan yksi yhteen, kun me purettiin. Eikä se on joku muu kuin joku osa. Eikä ei me pakopuukki jopa siihen reikään niin kuin pitäisi kokonaisuutena. Sitten, tossa on mopeni. Ekorengas on jo kiinni. Takarenkaan kippu käydään nyt. Vähän on pesky tätä tuossa pihalla aina, kun me tätä ruvettiin kasaamaan. Kaikki maailman liat pois ja niin poispäin. Ja just huomasin, että minulla olisi 10 kannin huorokin kehkyvä tähän, joka maksaa sekä 50 €. Mun kodisuudessa varmaan maksaa 200, niin kuin mun renkaiden vaihtokin pyörä mopo Oyssä. Sanoit 50 € kappale, mutta se olikin näköjään 20 kappale. Ehkä silleen, että en ole vielä siikäkään jaksanut ilmoittaa niille siitä asiasta, että mikä sitä tämmöinen juttu on. Uusia osia mulla on nyt tämä kehäkaappi melkein. Kun minä kävelin tästä tänne kaikkien roinien kestä tänne hallin toiseen päähän. Siinä on vanha. Tämä oli 6.2 ja tuolla on 6.5. Levyjarrupalat on vaihdettu eteen. Taakse ei oo, mutta kaikki se osa vielä jostain. Siis jarrupalat, jotka ovat tossa. Ne menee vaihtoon. Kykkivajeri, kaasuvajeri, ketjut on uudet. Ja sitten on tietenkin se, tämä ekurakka lukityslevy. Ja jossain pitäisi olla se ekurakkaan hammasrakasto. Katsellaan, mikä saadaan aikaiseksi. Ja niin poispäin.